saatiin tänne bändi, jonka nimi on Esters. Eikö aika loistava juttu? Hei, kuinkas kauan te olette musisoinut yhdessä? Pian 2 vuotta vissiin. Puolitoista vuotta. No, millaista on soittaa ja laulaa yhdessä? No, on se helpompaa kuin yksin. On se. Joukossa on voimaa tässä. Tänään opittiin tämä. No oikeastaan mä haluaisin kuulla näiden bändiläisten nimet. Eli sun nimi on? Sofianna. Sun nimi on? Tiia-Maria. Ja te ilmeisesti laulatte. No niin. Ja sitten, täällä on tämmöinen hieno, nostapa vähän ylös. Kattokaa, soittimen ei tarvitse olla mitenkään tylsän näköinen. Se voi ihan tuolle yksilöidä tarroin ja muilla jutuilla. Mikä sun nimi on? Sera Mäki. Ja mikä tää soitin nyt olikaan? Kitara. Mikä kitara? Sähkökitara. Niin siis aivan huikea ero. No sitten meillä on täällä, soitaks säkin kuule kitaraa? Kun tää on basso. Niin ei, kuulkaa, älkää sekoittako kitaraa ja basso. Mistäs nää tunnistaa, erottaa toisistaan? Bassos on yleensä vain 4 kieltä. No niin, ja onko se jotenkin muuten erilainen? Se soi matalammalta. Eli matalalta. Se on tärkeä, soitin kyllä bändissä. Mikä sun nimi on? Mä oon Feeli. Terve Feeli. No sitten, mikä ihana valkoinen soitin täällä oikein on? Se on piano. Ja sulla on mikkikin vielä tässä. Mitä se meinaa? Mä laulan. Eli... Ei, sä soitat ja laulat yhtä aikaa. Kuulkaa, se ei ole ihan helppo juttu. Mikä sun nimi on? Kukkis. Kukkis. Ja sitten... Ui! Täällä kuule, kuningatar pian makaa rähmällään. Mikä sun nimi on? Enni Roosa. Ja mitä sä soitat? Koskettimia. Miten bändissä voi olla 2 kosketinsoitinta? No, näissä on vähän erilainen soundi ja sitten pianolla lähinnä kompataan ja sitten tällä enemmän melodioita. Eli sä vähän niin kuin sooloilet. No, välillä. Kysynkö mä jo sun nimeä? Joo, Enni Roosa. No niin, hauska tutustua. Ja tässä taitaa olla, me ollaan paljon missionissa häntä nähty, loistava pianisti ja laulaja ja säveltäjä ja vaikka mitä. Mitä sä nyt tänään teet? Mä soitan kajonia ja yritän pitää tämän porukan kasassa. Eli luotsaatko sä vähän niin kuin tätä porukkaa? Joo, kyllä. No, haluaisitko sä näin johtajana sanoa jotain tästä ryhmästä? Tämä on niin kuin ehkä nuorisolle ja lapsillekin, jotka täällä on. Täällä on hieno lasten esitys ja kaikki voi aloittaa ihan nollasta. Ei tarvitse olla niin kuin mitään kokemusta. Tämäkin porukka on tämmöinen, joka on aikanaan aloittanut ihan tyhjästä. Ja montaakaan koulutettua muusikkoa täällä ei ole. Yksi ainakin on ja toinenkin kyllä. Niin. Mutta voi aloittaa ihan tyhjästä. Tämä on hyvä porukka ja ollaan kehitytty paljon ja mukavaa olla yhdessä. Se on pääasia ja musan pitää olla mukavaa. Ihan mahtava juttu. Ja annetaan nyt vielä Estersille aplodit. Ja vielä semmoinen pieni tarkistus, että saadaanko me laulaa mukana? Ehdottomasti. Ehdottomasti. Ja voisiko tämä eka laulu olla peräti semmoinen, että noustaan ylös ja lauletaan se hyvällä meiningillä? Esters. Ai niin jo, anteeksi. Johtajan nimi. Juha-Pekka Kataisto alias Jusu. Niin Jusuna, mä hänet on oppinut tuntemaan. Mahtavaa, että te olette täällä. Antaa palaa. Et voi tehdä taloasi hiekalle, kestä ei se tulvien tulle. Se voi olla upea, mutta silti sortua ja saat rakentaa sen uudelleen. On paras kalliolle rakentaa, silloin varmaan perustuksen saat.
katsoin ylös korkeuteen. Hiljaa kuiskasin, minne seuraavaksi meen. Säin on piirtyneet aallot huhtoon, nuo jäljet meren siniseen. Silloin huomasin ja käännyin takaisin, jossain muualla on mun polku sittenkin. Seuraava laulu, itse asiassa kirjoitin tämän seuraavan laulun tähän tilaisuuteen, kun Aina-Leena meitä pyysi joskus, ja kun bändinkin nimi on tosiaan Esters, niin mä ajattelin, että kyllä meillä täytyy olla sitten nimikkobiisi, ja tämä on Esterin laulu. Ja tämä kertoo siitä, mitä me tuossa näytelmässä hyvin nähtiin, että miten ihmeellisellä tavalla Jumala johdatti Esteriä, Mordokaita, niin että koko Israelin kansa siellä pelastui. Ja samalla tavalla Jumala ei pelkästään johdata Esteriä aikoinaan johdattanut, vaan johdattaa myös meitä, jos me niin halutaan, niin ihan jokaista. Otoa maailmaa me kerran synnyttiin.
ihmiseen.